Vanteet tuli levityksestä ja nyt ainakin pitää laittaa tuon koneeseen kiinni, niin kun laittaa kummit päälle, että katsoo kuinka kierros ne on. Ja sitten kun tilat on pari kyyneltä, että hitsas on mennyt vähän helvettiä, niin sitten ne pitäisi rupea maalaa. Tai ekaksi pitää kiittää tuosta noin saumat ja noin ja sitten sisäpuolelle vetää sikafleksiä, että varmasti on sitten hitsaukset tiiviitä. Ja niistä pitäisi tulla neonkeltaiset. Varmaan näyttää aika hirveältä sitten se punaisen P100 sehän on tarkoitus. Suolaiseksi vähän. Ei ole eka kerta, kun ollaan menty rannakköön niin kielisiapu. Sano jotain hauskaa. Mä sanoa mitään hauskaa. Eikö tää ois hyvä? Kulmikas. Niin, tähän tulee vähän tuonne pieni kulma. Niin. Se on vähän lisätyötä, että se joudut pyöristää tuolla. Niin. Niin tukki. Got one life to live, don't let it go. Can you let go of it all tonight? Or will you decide to push on through and ignore the words inside? Hyvä olla siellä kameran takana, niin. Kukaan näe miten lihava se on. Oho vittu, tää menee kovaa! Koitetaan peittää hitsisaamaan, jos pystyis jotain reikiä, ettei tarvis sitten ottaa rengasta 5 kertaa irti ja paikata. Ei sillä saumaa kyllä ihan hyvän näköistä, mutta parempi kattoo kuin katsoo. Kato lähempää. Kato lähempää. Tarpeeksi lähempää. Mut näistä tulee niinku, että nämä sisäpuolet valkoiset ja sit ne on niinku, siis tuolta ne on valkoiset ja sit ne on tästä keltaiset. Joku kaikki näitä huomaa, että ne on valkoiset sieltä toisella puolella. Ei niin, mut kun se on halvempaa maalata sillä halvalla maalilla. Kun me tässä heitetään tuolta sisäpuolelle täällä kallia. Miksi se pitää maalaa ylipäätään? Häh? Miksi se pitää maalaa? Ja kai niitä on hiekkapuolet. Niin. Siis tää on ihan vitu hyvä väriyhdistelmä. Sitten on ihan parasta, kun tuonne väliin pitäisi mukaan saada jotenkin sitä maalia. Ja siis se on niinku oikeasti sinne ei mene. Nyt ei sentään tuule niinku silloin, kun veditään pohjamaali. Siis tää on ihan hirveä väri. Ai jaa! Oi vittu. Niinku motonetin räikein väri mitä löytyy. Eka kerros vede. Mitä mä teen ees? Pitää teipata toista. Niin. Mähän sanoin sulle. Mitä Sonni tekis tän projektin sitten? Ai kuka? Mä oon vaan töissä täällä. Niin. Kamera heiluu kuin viimeistä päivää. Jonni tekee autoprojekti yhtä hyvin kuin mä teen kuvaamissa. Älä vitus. No sen takia mä kuvaan niinku ammattilaiset käsivaralta tää näin, kun en mä taas muistan ottaa mitään mukaan. Pili toimii, ei sä niinku... muista kaikkea. Onks nyt 1/4 kerrasta, kun sä muistat ottaa niinku oikeesti tavarat mukaan? Vissiin joo. Tois nää mun vanteet, mitä mä oon niin pitkään ja hartaudella tehnyt. Ja ne on nyt ns. Ensimmäisellä koeajolla, että heti kun laitoin ne alle, niin huomasin, että yksi vanne vuotaa. Pitänyt keksiä jotain, että miten sen saa pitää, että kun ei sitä viitti rupee hitsaamaankaan. Että kun on kumminkin maalattu ne vanteet, niin sit siinä menee ne pilalle. Edessä on 9 leveät, niissä on 205, 60, 14 kumit. Ja ne oli nyt ollut toisien levipeltin alle, ne meni ihan sovinnolla vaan räjäyttämällä puulille. Noita kymppejä, mitkä on takana, niissä on 215, 60, 14.
kumit, niin siis ne ei mennä millään. Ja loppujen lopuksi ne meni sillä lailla, että painottu sieltä venttiilin puolelle, että se kumihuulille meni vanteen keskelle seisoo ja Broidi antoi tuulta perään, niin sit se meni. Nyt tulee taas ne kuuluisat selitykset, miksei mulla projekti edennyt. Mä oon nyt 1,5 kuukautta noita vanteitakin tehnyt ja no kansi valmistui just tänään sieltä pajalta, että mä kävin hakee sen ja sit siinä on nyt se nokka ja kaikki paikalla, että kansi jos vaan sitä vaille valmis, että sen pistäisi paikalle, mutta kun lohko ei ole valmis, kun sitä ei ole maalattu ja se olisi oikeastaan siinä, että sitten vaan männät ja systeemit sisään ja sitten sovittelee sitä pakosarjaa sun muuta. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa.